Tämä reitti johdattaa pyöräilijän 1700-luvulla Venäjän keisarikunnan aikana rakennetun 11 linnoituksen ja niiden rakentajan kenraali Aleksander Suvorovin jäljelle Kymenlaaksossa ja Etelä-Karjalassa. Halutessaan reilun 350 kilometrin reitin voi polkea yhdellä reissulla, tai vaihtoehtoisesti linnoituksiin voi tutustua kohde kerrallaan. Kotkaan saavuttaessa pyöräilijät pääsevät tutustumaan reitin ensimmäiseen linnoitukseen, Kyminlinnaan, joka rakennettiin suojaamaan suuren rantatien liikennettä. Reitti kulkee merellisissä maisemissa kohti Ruotsinsalmen linnoituskaupungin päälinnoituksena toiminutta Fort Katariinaa, jonka tarkoituksena oli valvoa Ruotsinsalmeen johtavia laivaväyliä. Saaristossa sijaitsevalta Fort Elizabethin linnoitukselta avautuu esteetön näkymä Ruotsinsalmen meritaisteluiden taistelualueelle sekä Kukourin pikkuruiselle saarelle. Pyöräilyreitti jatkuu kohti Haminan linnoitusta, jonka keskeltä löytyy kaupungin tunnusomainen ympyräasemakaava. Taavetin bastion linnoitus edustaa varhaisinta vaihetta Luumäen linnoittamisessa. Lähes ympyrän muotoisen bastion linnoituksen muurit rakennettiin lohkokivistä, ja sen tarkoituksena oli estää tai hidastaa Ruotsin kuningaskunnan mahdollista hyökkäystä. Saimaan äärellä kohoaa näyttävä Lappeenrannan linnoitus, jonka rakenteet saivat nykyisen ulkoasunsa Suvorovin muutostöiden aikakaudella. Tänä päivänä Mukolakivikadun vartta elävöittävät lukuisat museot, käsityöläisten puodit sekä historialliset nähtävyydet. Kärnäkosken linnoitus rakennettiin valvomaan niin Saimaan vesiväylää kuin myös Mikkeliin johtavaa maantietä. Hyvin säilynyt linnake on muodoltaan epäsäännöllinen ja sen länsi- ja eteläsivut on varustettu 3,5 bastionilla. Reitin viimeinen ja parhaiten säilynyt linnake on Kouvolan Utin linnoitus. Muodoltaan tähtimäisen ja halkaisijaltaan yli 100-metrisen linnoituksen tarkoituksena oli sulkea hyökkääjän tie kohti Lappeenrantaa. Tervetuloa tutkimaan Kaakkois-Suomen linnoituksia!